Kunhan mä biisit vedän läpi, älä sitä kuuntele mitä mä soitan. Älä kuuntele yhtään mitään. Seuraavaksi alan soittamaan rumpuja. Kyllä näin on. Katsotaan minkälainen mistä tää on. Täällä on longe tuolla portaista kun menee ylöspäin. Taas minä. Tuleeko nyt? Oletko taas? Ihan hyvä. Mitä mä haen? Biis. Otetaan yks biis. Täällä on longe. Se on televookeri, eli telkkari. Kaljaa. Kairu kolmosta. Eiköhän mä sitä juoda. Oottien varsia tilanteita. Rummut ja ovarit. Vasikka, kun lävo syödä hyvin pöydille. Monta minuuttia sä oot nukkunut tässä viimeisen pari päivän aikana? 120. Sinä on aikana mä kusin housuun. Kusin housuun. Ei mä jaksa valehdella. Listeri mies, kuinka kännis pitää olla, ettei saa pukattu kitaraa kiinni? No joo. Nyt varmaan pitää soida sävelleen vittu. Se on, ei. Jos se soi saatana vittu kun alttoviulu, niin sit pitää voi lähteä himaan vittu tästä koko vittu porukasta. Mikä on? No niin, anna. Vittu sopranoksiin vittu lähetä. Kato nyt se lähtee.